Aktiivituoli on hyvä työtuoli myös etätyö kotitoimistoon. Siinä on tällainen keinuva rakenne, jonka ansiosta kropassa on liikettä kun istut, ja silloin ainevaihdunta pysyy parempana kuin paikallaan istuessa, ja silloin ei väsy niin paljon. Korkeuden säätö on helppo, eli molemmilla puolilla on säätönuppi, painat kummalta puolella vaan, voit säätää korkeuden ylös tai alaspäin. Se on ihan fiksun näköinen ja menee pieneen tilaan. Sopii hyvin erityisesti sähkösäätöisen työpöydän kanssa. Voit välillä istahtaa ja välillä tehdä töitä seisten. Ja se pysyy hyvin paikallaan, eli tämä pohja on kumia, niin se ei luista. Mutta voi keinutella ihan sen oman maun mukaan, eli siinä istutaan ja keinutellaan, niin helppokäyttöinen ja näppärä työtuoli. Tilaa heti Paunerilta.